kun kaupungin valot näen ollut en enää mitä vasta vaan silmiseen. Tein suunnitelman miten päästäis pois täältä, mutta hakoa eikä kunäisen nimismäärä. Ja kun minähän on tunnetusti persopotuulle, tästä pöpöröstä menee suu mut tulee. Mutta kentämä mennekin on aivan pöhölyä, kaikki onnikallista ei pitää sylkeöljyä. Ei kulu amispoppi vaan nykymusiikki, mieluummin kun täällä on niin muutuu muumiksi. Mutta minähän en anna kaupungille periksi, rakennan nämä kyläni tahaan presidentiksi. Olisin kyllä halunnut joku pisumpia, kun oltiin oltu hädissä jo monta tuntia. Mutta minuthan ei vie pesunoita pois, jos viiä se iskuvyö alle. Oliko se okeleva vasemmalla? En minä tiedä. Aamulla yritin eikä löydä ulos tietä. Meilläpä voi vapaasti kukenakuna, kävelykalulla tai sisälläkin lahja. Kerro sitä kokeli, kyllä pinnassani, enköhän ollut loppu pakaputkas. Mutta minä olen mies ja kestä mitä vaan, jos ei amispoppi soi, niin päästään täällä vaan. Nyt kyllä kävi aika kalapata meille, kun eksytin kaupungin suurille teille. Eihän täällä osaa suunnista kukka, ois pitänyt ottaa traktori mukaan. Hirveänä porukka ja aamu tuimaan, torstilla alkaa päätä huima, kun suuri kaupunki on uusittu mulla. Ja näin uuden maailman, kun tuli kadulle. Radiosta kuuluu ilman aikaista räppiä, vannoitte tuukkas käyttämään käppiä. Enkä mitään muutakaan nykypäivän hömpytystä meikä poka kutelevaa. Amispa juputusta, siinä se pille se passon taikkuus. Kylläpä juttu se kun on suppariuus. Meillä kotopuolessa on menopelirattori, minun valaamitissä on veikasimo. Oliko se okeleva vasemmalla? En minä tiedä, aamulla yritin eikä löydä ulos tietä. Meilläpä voi vapaasti kukenakuna, kävelykalulla tai sisälläkin lahja. Kerro sitä kokeli, kyllä pinnassani, enköhän ollut loppu pakaputkas. Mutta minä olen mies ja kestä mitä vaan, jos ei amispoppi soi, niin päästään täällä vaan. Eikö täällä saa olla missään rauhassa? Myyjä mullekin on kaupassa pauhas, kun en osannut ostaa itelle vaatteita. Nyt minä nälissään täällä etin teitä. Torsti ja Kalevi, missä te ootte? Jokohan te tien tätä pois löysitte? Nyt tekis kyllä pari pottua poikkaa, niistä saisin taas kunnolla voimaa. Jota voisin kuunnella taas loukkauksia. Täällä päin ihmiset on mokamaisia. Ei täällä uskalla käyttää lakkia, kun heti sitä tuntuu tulevan kuittailu. Ja pojakloppi porukkakin tuli mulle uho. Sannoin vastani, heti lyötin kummoon. Jos minä tänne vielä joskus tuun takaisin, ota lapion mukka ja anna niille takaisin. Oliko se okeleva vasemmalla? En minä tiedä, aamulla yritin eikä löydä ulos tietä. Meilläpä voi vapaasti kukenakuna, kävelykalulla tai sisälläkin lahja. Kerro sitä kokeli, kyllä pinnassani, enköhän ollut loppu pakaputkas. Mutta minä olen mies ja kestä mitä vaan, jos ei amispoppi soi, niin päästään täällä vaan. Atuma ja sinä huuto itloa uuden juttuun, se voi olla hälytys.